Uniikissa Ruukin miljöössä juhlitaan 1.9.2018 Oktoberfestejä suurempana kuin koskaan. Jättisuosion saavuttanut sadonkorjuu juhlakokoaa kansaa ympäri Suomen hyvän ruuan, juoman ja ohjelman pariin unohtamatta tietenkään ystäviä ja tuttuja. Maistele oluita tallin tunnelmissa tai nappaa samantien litran kolpakko käteen. Tule nauttimaan livemusiikista ja hulvattomasta meiningistä. Tiedä vaikka löytäisit itsesi tanssimasta pöydiltä. Ruukki Oktoberfest kauttua Ruukin puistossa. Lisätietoja ruukkioktoberfest.fi.